Sinä turpakas! Kakkapuutto raateliko heitä? Jaa. Idiootti! Paskahousu! Hyi vittu, kato nyt mikä saatana neekeri, hyi helvetti! Eikö se ole mukavaa pitkästä aikaa vaikka päälle? Mikä nyt on hätänä? Yksi on tiikerin. Jipi! Olet oikein maailman paras koira! Tässä se tiikeri on. Se on Paskasen harmaana. Onko tuo koira? ai tyttö. Mun perse! Hopea nuoli! Sinä turpa kiinni nyt! Katso, se on sinun isäsi. Hopeanuoli ei koskaan unohtaisi, miten raivokkaasti sen isä raskaasi hirvittävää akakkapuuttokarhua. Katsoa tätä. Hiljaa! Noista pomoista ei ole mihinkään. Ei hopea nuoli! Oh. Ammuiso isä, mitä sinä odotat? Sinä osuit! Hei! Hidetoshi, kerro minulle miksi minä olen homo. I am Dr. Mario and I am saving lives. Teidän täytyy viipyä täällä kunnes panette. Homo. Turpa kiinni, sönkkö. Se on asbest! Kat! Tämä ei ole mikään ongelma. Aikooko hän tosiaan päästä tuon avulla joen läpi? Niinpä! Onko teillä sokeria? On. Mä leivon kotona, voisiko saada vähän lainaksi? Ette voi. You must die!